Se on 23.80. Onko sulla meidän bonuskorttia? Ei oo. Haluatko liittyä? En mä kiitti. Vaikka sillä säästää kyllä selvää rahaa. Mut en mä kiitos. No sit siinä on semmonen juttu, että mä en voi valitettavasti myydä sulle näitä tuotteita. Ai miten niin? No kato, kun tässä on tää 3-2 hinnalla tarjous, ja se tarjous on valitettavasti voimassa vaan sillä meidän bonuskortilla. Mut mä voin maksaa sen normihinnan kyllä ihan hyvin. Kato, kun näissä ei ole sillä normihintaa ollenkaan. Joo. Nää on myynnissä pelkästään sillä meidän bonuskorttihinnalla. Mut mä voin soittaa mun työmiehen, päämiehen, eli pomon tähän, ja kysyä, että miten tää homma hoidetaan. Harri! Tuutko kassalle? Vuoropäällikkö Harri Hintikka, hei. Hei. Asiakas tässä ei halua meidän bonuskorttia. Mitä? Vaikka sillä säästää selvää rahaa. Ei mulla ole mitään teidän kauppaa vastaan, mutta mulla nyt vaan on semmoinen periaate, että en liity mihinkään kanta-asiakkaaksi ja hankin mitään turhia kortteja. Aivan. Ootas hetki, mä pyydän meidän customer service managerin tänne. Hän yleensä hoitaa nää. Hoitaa mitkä? Hieman kinkkisemmät tapaukset. Tuutko Pipsa kassalle? Customer service manager Pipsa Laitinen Nieminen, hei! Joo, kuule Pipsa, asiakas tässä ei halua meidän bonuskorttia, vaan sanoo, että se on periaatekysymys. Ei halua? Ei. Mutta sillähän säästää selvää rahaa. Ei, kun mä en vaan halua mun henkilökohtaisia tietoja mihinkään systeemiin, kun ei tiedä, että mihin ne sieltä menee ja aivan. Tuutko Mika kassalle? Mika Olli, tekninen tuki, terve. Terve. Tässä meidän asiakas ei halua bonuskorttia, koska pelkää tietoturvansa puolesta. Niin, faktahan on se, että sillä säästää selvää rahaa. Joo, mutta mä en vaan halua mun henkilökohtaisia tietoja mihinkään systeemiin, kun sit alkaa kaikki puhelimyyjät soittelemaan ja aivan. Ei tiedä, että miten se... Tuutko Pauliina kassalle? Mitä? Kuka tää nyt on? Pauliina, puhelinmyyjä. Ihana ihminen. Mä kuulin, että sä vihaat puhelinmyyjiä. En vihaa puhelinmyyjiä. Mulla ei nyt ole yhtään vaan aikaa tällaiseen. Mulla on ihan hirveä. Sun pitää puhua jollekin. Janhunen, tuutko kassalle? Janhunen, psyykkiatri. Asiakas tässä ei halua bonuskorttia, koska on niin kovin stressaantunut ja kiireinen. Ai, vaikka sillä säästää selvää rahaa. Sä siis koet sun elämäsi stressaavaksi. Ei, mua ei vaan kiinnosta hankkia sitä bonuskorttia, kun se on mun mielestä ihan turha asia. Aivan. Immoni, tuutko kassalle? Motivaatiovalmentaja Immonen, moi. Terve. Asiakas tässä ei halua meidän bonuskorttia, koska häntä ei vaan enää kiinnosta mikään ja kaikki on hänestä täysin turhaa. Aivan, no katsohan itseäsi kuvitteellisesta peilistä ja sano ääneen, minä olen vahva, minä riitän. Eikö mä en nyt vaan halua mitään bonuskorttia. Ai mikset? No koska se ei mahdu mun lompakkoon ja koska se on ruma ja koska se... Reiman, tuutko kassalle? Reiman, graafikko! Joo. Asiakas tässä ei halua bonuskorttia, koska se on hänen mielestään ruma. Aivan, vaikka siinä on kaikki nämä hienot värit. Kuule, nämä värit on asiakastutkimuksen perusteella valittu. Voit kuule työntää sen asiakastutkimuksen sinne, minne aurinko ei paista. Työntä. Mä olen yksilö, mulla on oikeus kieltäytyä. Mä en halua kuulua mihinkään joukkoon ja mulla on äiti! Ai kauheeta, sä oot täällä tunkimassa itseäsi joka paikka, aina sä häveetä, hillitte itses. Mene nyt, puhuta muu. No miksi sä nyt vaan ota sitä bonuskorttia ja mene kotiin häpeämään, kun sä oot aina tunkimassa itseäsi joka paikkaa. Niin. Miksi sä vaan ota sitä bonuskorttia? Puhutaan toista, mene nyt. No hänellä on aina ollut tämmönen auktoriteettiongelma. Sauli, tuutko tänne? Saan esitellä Suomen tasavallan ylin auktoriteetti, presidentti Sauli Niinistö. Nythän on niin, että suosittelen vahvastikin teitä ottamaan tuon bonuskortin, sillä säästää selvää rahaa. Miten tää nyt presidentille kuuluu? Nämäkin ovat yhteiset talkot. Ahdistaa! Jos sua ahdistaa, laita silmät kiinni vaan. Anna hänelle hänen syntinsä anteeksi, sillä hän ei tiedä, mistä hän kieltäytyy. Mä en ole teidän asiakas ja tällä menolla musta ei sellaista tuukkaan! Tuukka! Mitä sä täällä teet? Mun poikaystävä Tuukka. Voitte tulla nopeasti ja ottaa ton bonuskortin, kun tää ruoka jäähtyy. Antaa jäähtyä! Hei, mä katsoin meidän yhteistä ovulaatiokalenteria ja näyttää siltä, että tänään olisi täydellinen hetki tehdä vauvaa. Synnytyssömme talkoot. Mä en halua vauvaa! Mä haluan nää mun tuotteet! Onneksi olkoon, olette tämän tavaratalon miljoona.
asiakas ja voitatte siitä 1 000 000 euroa. Mahtavaa! Upea homma! Anteeksi. Itse asiassa hän ei ole meidän 1 000 000 asiakas, koska hän ei suostu ottamaan meidän bonuskorttia, joten hän ei ole ostanut vielä mitään. Aivan! Ei! Mä haluan sen bonuskortin! Okei. Se tulee sulle 2-3 viikon päästä kotiin. Mä haluan sen nyt! Mä en tiedä, voinko mä antaa sitä nyt. Mun on pakko kysyä meidän pomolta. Harri! Tuutko kassalle?